Mattu. Tiikiä hiellipeette saipus julkiidääme huelte. Miiläädä muihtalus mai kalkkaan muihtalit. Anorist ja utsjuvos tjevet jaurist njautomist. Tjolui tjelkist vuochustu iänui tuvast patsvejest. Le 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 le. Suomalmuk museon le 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 le. Ätjä kerres kietka veski vörpi kärrikualla. Äimi kuati kähvisekka tuppak purso. Kiepuu pallo päkki posko. Skuappu kipto povut nets jukkos kierkkuu tsevä näyti. Päikän Matsom. Nyt tätä käytetään niin projektitila tyyppisesti esimerkiksi saamelaisesineistölle, joka on pääosin tämän näköisessä tilassa. Ja tuossa hyllyssä on näitä näyttelyesineitä ja valikoima on tässä nyt tarkasteltavana, kunnes lähtevät sitten kotimatkalle Siidaan. Tämä on niinku rakkaus, koska tässä on pidetty lapsi suojassa. Kenenköhän angelilaisen se on? No sepä se just näissä kiinnostavaa, että syntyy ajatus siitä ihmisestä, joka tätä on käyttänyt. Mun mielestä siinä on sitä museoesineiden voimaa. Tämä on tosi mielenkiintoista. Voi että tässä on siis sekä... Siinä on tuo risti. Tämä on risti, mutta sitten tässä on tämä niinku saamelaiseen niinku hengellisyyteen liittyvä. Haluttu niinku sitä kristinuskoa ja sitten sitä niinku vanhaa tai niinku sitä saamelaista. Kristinusko tuli, mutta kaikki vanhat tavat ja uskomukset eli siinä rinnalla. Ja tavallaan elää edelleen. Tämä on kyllä aivan erityinen. Mä huomaan sussa nyt jotain uniikkia iloa näin äärellä, jota en yhtään ihmettele. Aistitko sä mitään semmoista energiaa tai henkeä näissä esineissä tai tuleeko koskaan semmoista oloa? Joo, nyt mulla tulee, kun sä oot läsnä. Okei. Se vaikuttaa siihen. Ja nyt kun mä näitä sun kanssa kohtaan näitä esineitä, niin jotenkin voimistuu tuo ajatus, että nyt ne tavallaan saa arvoisensa elämän nämä esineet, kun ne palautuu siihen.
Pira kudde faarustis min oktasas iilui ja morrasi. Mii tähpä huvä koda mähtset. Majattum tävirehpeessit maasat sämisjärvus siisa. Tävirehkyetti mieltis tie. Montusen sämisjärvus jesane mätti tulkut teikka luuhat. Mun voitan puhtet päärnäet oan museoje. Ta seamäji siivun ältset ablkastet sokkan kiertemnäältä musloos. Vältei tultsum mustää. Ainan, ahte täällä namalassi alku takkär kiennus, man kietsis vuerta säämiin nannejuvon saajatat, min etsämme kulttuurarpi halttasemes ja oftavertasos puhta maittai musea surkkis. Tässä on näin. Siis sitä mä niinku tässä mietin, että nämä on niinku nimetty Naska-mummon mukaan. Että onko nämä naisen vai lukeekohan tuossa? Siis musta tuntuu, mä en ole niinku koskaan ainakaan vielä tähän mennessä nähnyt kolttanaisen säpikkää. Mä niinku veikkaisin, että nämä on naisen, koska tässä on tää raakareuna. Tässä on niinku koipi ja sitten siihen laitettu. Ja sitten tässä on niinku koipi ja sitten aika niinku, tää ei ole kauhean leveä. Siis silleen näin, mutta sitten tässä on niinku 2 kaaraa tälleen ja sitten täällä on vielä tämmöinen. Niin. Että että on ollut silleen kuitenkin reitävä ihminen. Niin. Tietenkin se kaikkein tärkein perintö ja tavallaan ne perhe, tai siis sukukalleudet, perhehopeat, niin ne on se taito, mikä meillä on. Niin se on, että mä oon saanut sen. Miltä susta tuntuu nähdä nämä Näskä-mummon esineet? Niin, no ne tuntuu aina silleen niin semmoisilta vastauksilta. Mutta mä en tiedä vielä sitä kysymystä. Mihin se on vastaus? Kun näitä esineitä katsoo, niin onko se niin, että se saamelaiskulttuuri on jotain, mikä on elänyt
silloin aikoinaan, kun Näskä mummo eli? Vai onko se saamelaiskulttuuri näiden esineiden sijaan tai ainakin lisäksi niin enemmänkin sun käsissä, koska sä nimenomaan teet käsitöitä joka päivä. Että sehän elää sun käsissä ihan yhtä lailla kuin se elää näissä esineissä, jotka on museoesineitä. Aivan. Kun vaan muistaa sen, että... Tai niin kuin mitä haluaisin sanoa, että... Tai niin kuin näitä esineitä kun katsoo, niin me ollaan täällä vielä. Ja se on se oleellisin asia. Ihanaa, kun sulla on tällaiset. Niin mustakin. Se, mikä sä oot ihmisenä, niin se ei ole vaan sitä, mitä sinä olet ihmisenä, vaan myös sitä, mitä sun koko suku on. Ja sitten eikä se koske pelkästään käsityötä. Mä just mietin koko ajan, kun sä puhut, että no kuka mulla on sitten se. Sulla on oma kieli. Mulla on oma kieli, mitä puhun. Niin, tarinankerronta. Mä uskon, että se saattaa olla itse asiassa ton niin kuin Pennäsjounan peruja. Pennäsjounahan on tullut mun uniin sanomaan, että miten elokuvia tehdään. Jätetään missona. Me? Jään arvalet jättelättää missona. Ei, Tapiolaa. Ja tuolla varmaan näin kohdalla. Tanke kova seille tiedot. Inkelle. Outon suosi. Onko outon evakko? No varmaan outon evakko, joo. Evakko monia pohtaisi voi vielä, että piktas mua. Joo, pohtato kun mä tein. Katsolla käy. Sillä 2 piirrettiin pudokelta. Mua. Tuohku. Jää, on totta. Tämä on halmuja, että on haltsehtaan poovokotalla lufuelehti. Niin pinättää. Pinättää. Sitä on kovaa. Joo, kiitos. Näissä esineissä, mitä meillä on matkassa, ne on paikkakuntakohtaisia, eli ne on täältä perältä. Ja nämä on Theodor Svintin keruumatkalta Lappiin vuodelta 1902. On erikoinen on tuo koristelu. No feiljenä tila läpi. Tällä ei tulla optioita kvekitte. Suoti kvekitte on aipuarna. Mitä tämmöisiä kantapäissä tällaisia koristeluja? Vielä vähemmän, että me oltaisiin käytetty missään ristin tyyppistä niin kuviota. Ei oikein muuta kuin villateuleissa, vaan on näitä kansainvälisiä ristikuvioita. Olisiko tuo mahdollista, että ne olisi kulkeutunut kuitenkin niin kolttakulttuurin puolella? Ainahan se on mahdollista. Niin kuin koska tiedetään, niin kun ihmiset kulkee, niin... Niin, koska tässä nämä koristeet viittaisi kyllä enemmän siitä. Sitten on noin purkakoivista tehty, eli vanhan saamelaisen silmä sanoo, että tuo on varmaan ihan elo-syyskuun vaihteessa viimeistään teurastettu tuo poro. Koska ei ole tullut koipiin vielä yhtään peitikarvaa mukaan. Eli tässä on tosi varhaisessa vaiheessa teurastettu. Harmi, että niitä keräilijöitä ei ole kiinnostunut se tarina, vaan ainoastaan se esine. Niin. Niinpä. Chai tunne ja jarratusraatikot. Wow.
On tarpeeksi jännäitä, että nuppinen olet. Muhto tuon tää pelaa mun verten tää ja haippas tässä, niin mun verten tää pevel kuorru muhtun saajina, tätä manna laako tässä. Teevät tätä. Tästä kalli kortui. Mutta monin tiel liian nyt korkkameestä. Innäktsesi, jos mun naavan justa johkasäät meillä tseituujii, ja innäktsesi toi artjapeltuujii, inkekan nuortala tseituujii. No joo. Joka ikinen helmen pisto, se on niinku rukous sille lapselle ja myös sille omalle kansalle. Että se jotenkin se yhteys siitä, mitä on ollut, mitä on nyt ja mitä on tuleva. Tedas leva Latjokahpir, man Theodor Svintputti almut musa tjokkaltahki tuhat ovtjichuodi kuokte. Sun ostiitan talvatasas. Ja amma tah leada kollega tuuke mattarahku. Leo? Iija. Okei, Iile. Joo. Tietysti tähän nukot on noina tahleen nuu hirmat tsehpes tuojarleamassa. Mutta kun moi kehtsetään tämän teko tai peljotsit. Te tässä soinotakkar ärtekis vähän teko monulahkai korrojuvon niin, että tämä hileäkes shat nuu chaappa. Ja tähle namalassi nie, että tässä korostaat, tähle analyseerejuvon ja tässä nie kuutsa vuollekolka, almajolmo vokta ja te maittai suinaar. Ahte juurtasta nisuki ja noivista lea son vätsä tekota kuutsa faamu lea sufaarus. Tähle ovtsilogi tjecha jaaji leamasan almot museas chajahusas. Ollessaikin teko attantan koova, te makkar lea sääme nisu. Tahkahpirnamalassi. Kallea jossakin tiekkar toltua. Se on lea teko tässä huopmakko tuonna, että tässä lea vähän erinomasta toutu. Mattu. Tävviri pokte mankasa hodjo hoktavuota sohkapuolvaitsaata kiitta saivui. Muhto koos tiileepet. Namalassi mu eechammattut. Nilläristen, pennäsjomna, issäs sammol, rämnät, mäkkät ja pierat. Vaara tovtasintiin vuinga tselekaseppot. Jos falkamnasintiin tävviri. Watchapa puotteet! Watchapa puotteet! Mii puotteet? Ihan sä näit karhun tässä vai? Niin, lauantaina. Ja se oli iso karhu. Ilman pentuja, no niin. Mutta eikö kolttasaamelaisilla ole joku sellainen oma spesiaalisuhde karhuun? On. Mikä? Kolttamiehellä kuuluu olla karhun hammasvyöllä. Joo. Ennen oli kaikilla. Selkäkipuja estää, mutta ehkä se on myöskin sitten, niin siinä on myöskin sitä symboliikkaa, että niin se karhun voima. Niin. Oliko se niin, että niin kuin esi-isä on karhun ja ihmisen risteytys, kolttasaamelaisten esi-isä? No, semmoinen tarina on jo. Niin karhukansa. Karhun kansa, joo.
musa vähän teke ruossalaske jurtaa tän tähpäusa piirraa, kun olomohorro nuu iilus ja moofta ja mun oro mun lakka, että mun niin tuon oron, että mun on laippastina olkkopältetän hommas. Varranan tehti, kun iijättä hietsas sova. Tävira kuitke tiedus, että mahtaa lähteä. Kalan toppelea sihkarit tuu mattuit tävirat ja tin soa tävirat. Ja mun tiedän, että toppeleikkokin Göteborgis läätä pennasjon käkti ja... Häh? Joo. Göteborgisla pennasjomna käkti? Kal, joo. Aletaan. Joo, ja telee mun mielestä vuottaat ja... Joo. Mä oon niitä Göteborgasla penne. No täällä mun on kiinnu tutkilee fitnan ja... No, te puhutte tätä hoktavuotta. Munhan lohkentuu niin. No. Ja munhan saatteestaan tunnetaan tiedon. Mattu, moo ooruiko tin tutke. Sii tahke isko sii tiitjitte, tolvodin tävviri, tjälledin ärttiis tävi piirra. Taatje, ate mii jauhka tjuuke jumimelte. Tahmai oktii viivääsi heitteet, jällä ain muus. Muuslei oktii toppe Oulus, teeleitje takkar olkorihkalas kuossit. Ja te siis lei suoraan perustupmin säämekulttuuria ja mun kalkin pahti muistalis sittiä te makkata säämekulttuuria. Ja siis leitje numoftaskan nukoahte tälle sämmellä sittiä muistalemme. Ja te mus sattai vähän pahkate mun välten tämän päittiere ja toppelei Bart Simpson. Talana mun oinena te täältä tussaita millä kovaa te taas lää äktissä myös jo. Ja tämä perustu, me maitta jo ruohteta, mä näin vähän. Mun kalamai mänkivää siihen just tämän seamahti mun kakasilla tiihtolaana ja taninhan munilla kievahan käfti, jota märkä tiihtiin sämekuvlu olkopeltä manka jahkai. Olmos sähte pohti kommenteeret olkolta suonju, että lähkö tuon tarppasi sämmellas äinit. Joo. Ja tämän vuotulla varra nälle tutkamuusassa. Tähän ei tähte takkar puotu juurta taas saatte juohke almokis lää tiihtolaan nuko takkar vuohki toima. Outamärkkä tihtiin lappala tjai nuko juurtasit ja te taas lähtee luontuu almo mii iisähtele siviliseere jupon almo. Että äktisä meilläs iisähte kahvalin ja niipiin porrat. Amma muhtuma juurtasi hainketan tan lahkajahte tiihtolahka ja modernissa suunna ikula tan luontuu almuka voika vuoda idea. Tiofelasti pehte muu Euroopai, eli kärttiide, sirkusiitta, tutkan läädusaitte, päihkiitte, ko säämi toolin johte. Häälidehpehko ahte muistalan muodin talle oine.
shows of exoticized humans. Okay, yeah. What we know that most shows actually attracted at that time really a lot of people. We know that one of the shows in the end of the 1890s attracted 90,000 people a day. And that clearly explains the motivation for the zoos all over Europe. They were not free in how they would spend their day. It was expected that they show, quote unquote, their natural life. And that was highly staged. It followed a certain dramatic setting. So there would be hunting of the seal with the Inuit groups, for example. And the Samis would probably be expected to deal with the reindeer that accompanied the group. Building a hut, a yurt, a tent would be done every day in a certain, well, dramatic setting. It's like so authentic. None of the impresarios who brought the groups over was aiming for authenticity. It was in order to recreate images which already probably were present in the minds of the zoo visitors. It was never meant to destroy stereotypes, but to enhance stereotypes. But here you can see the audience. I think it's an interesting image as it shows, you know, what the setting of being stared at. They're not just sitting in a cafe. No. It looks like part of the show. Yeah. As if, you know, going out to the Kurfürstendamm and having a coffee there is like, you know, come into the zoo and watch more of these guys. I don't know what to think about. It's so weird because I have been dealing the questions of representation and questions of otherness so much. So I thought that I have done with the thinking of this and done with the feelings, but they are so striking for me. The time of exotism and human zoos are not definitely over when I look this. This still has a huge effects to modern days because if this is the way how Sami is being portrayed, not only in 1887 and 1952, but in many places this is still the very regular image of Sami people in the museums in the world. And it means that then we who are living our lives are not seen Sami enough, like authentic enough. How is the position of the headrest for you? Yes, it's good. It's good? Okay. And here, Suvi is our Sami collection. These 3 cupboards.
Oh, and over there, around the corner, we have in a special cupboard all heads. Ah, how many items? All together, 1,600 and 1,000 pictures. This dress is from our area? Yeah, that's exactly my area's hat. Oh. That's a food, right? Dried food. Food? Okay. For boy, yeah. I think it's this is like the back. Ah, so it's the one we want. Yeah. Okay. Yeah, you are right. And it said the color red is usual for girls. Yes. Excuse me. What if we don't? Maybe I don't need to see this one because this is not from my area at all. Yeah, it's But far. this is the original one. I know it's an original, Okay. but maybe maybe I'm not the right person to. Yeah. Yeah. I will ask a cinematographer one question. Anssi, mitä mieltä sä oot? Tää toinen rumpu, joka on siis alkuperäinen, tai siis varmasti niin kuin aito, niin pitäisikö mun katsoa sitä nyt, kun mä oon täällä, vai ei, koska sehän ei ole niin kuin mun alueelta. Se on siis niin kuin Ruotsin puolelta, ja se ei ole niin kuin tavallaan mun kulttuuria, niin ehkä meidän piti se niin kuin tavallaan katsoa, mutta en mä tiedä, kun musta tuntuu, että mulla ei, niin kuin, eihän se niin kuin kuulu millään tavalla niin kuin mun katsoa sitä. Mitä mieltä sä oot? Jos tuntuu siltä, niin mun mielestä meidän ei tarvitse nähdä sitä. Niin, eiks niin? Mun mielestä hirma kertolas juurtasis lävähahteko iera iemialmoitta ta repatriasunna mierkkasa passi tävveri numoko autasi mitjiitte automerkatihti tai ehkä tästä onnos olomui. Mutta mitä nuu chatnon tai taano perkasiitta? Tällä mun mielestä tavviriikka, että he kanssa teka saami repatriasunna teko iesvuotta. Ahten tällä missä saakka teko pollui ja kauhti ja vuottakin pirra iiketeko min maattuit pirra tai he nuuketekar vuinjalas arppi pirra. Mun pitää vois mun jutsena, että tällä mä ihui puorra, että mi päässä teko harjehalla tämän repatriasunna takkar tinkkai pirra maitte ei kuula nuolu trauma ja nuolu touttu ja nuolu tämän mana hemi touttu. Tiito alvupeete muu tjeengalot ja seunjaso tjäätsiide. Tuo kokosmien rumppu tjuutjet muorassa suongajon.
mun nyt chiristä. Oha, ne taas niin mun mettoni. Mun mettoni taas. Elsa juhlamaana. No, älä komista ne vaan. Vuone. Kuka? Puolänte, Anders Paulsen. Puktojuvui tsähtsä sullo tigkäi kuovamaanu oftsäh päivä tuo kuhtatsuede oksili kuekte. Sivahuvui käytäsä kievahäämes ja noitosäämes. Toivottavasti ahte uohpai nuorran käytäsä viisota ietnistis. Ahtes on lää iestudjon käytäsä. Ahtes on mähti käytäsä koovai mierkkasuumi. Ahtes on iiläh kaaruhan anmi iimila ie kristallasvuoda. Toivottavasti ahte lää ahpan kievahi käytäsä, kos on häälidi tiehti moo olomoht eelle kuhkin, ja jos mätkelatsat sävve lihku. Kos on häälidi vähkei olomui, kien lei hiehti ja parka puori taavui. Kottui aksuin kittaasi, vertedettiin jämmin tuomu. Moo muistali maasnu, millä olkopääl olomuin tsihkojuvon, mutta miittjittenu passi. Moo chileket, ahte rumput lähvähkehän taatjadi jellimis. Ahte tahlää tiihto olomuitte tjannon, äijä kuulla ieräi kiedai kaskii. Mulla on appan vuodessa on täppä, kun älkemme parakt, että min vuodessa tät häällysti trumpun. Että tätä hiedret loovipuht kähtst ja kolla kähtsän, että kiitit ja okto kiitu, kun lämpiössä on tuut jäivät. Oot lähkeä täällä teko olopmui. No mulla on niin teede täällä koladät. Muistelus mä mulla on parkamin. Munhan niin teede makkertas shadda ja koosata tuolvu ja mänkillä naippas. No, imusla kontrolla. Tää mainjas ja tähty olomo ja tää virahta tolovo mun ieskuutehke päihkiit ja mun peretsoevon. Täällä mulla on monulahkai älkään vauja tai mattuiha, tätä mattuu lähtääs faarus. Ja te mun mehtan, no mitä hokta vuotta mattuit ja kautasi kaskas lää. Mä on räädus vastaus ammuja jo. Mun lypsin saavaa, musta lypsin ripsvastaus, mutta tämä mun mehtän tämän oktovuodessa. Että annat min rumput aalo lämmösen chatnan olopmui tänäkkis mattuita. Tällä puhut stodamus adavu tällä toutsech sova ja kulloisuutta. Että just tämä mahtuu vailu täällä, lahketaan ja tekee ruotsvailu. Ja muitte servota asla huivättistä, mutta just imätetä. No, että
Tät rumpu channosta mattuita, mutta ei tällä min olles alapmua channossa min mattuita. Kallipahopa kauni kuhtalot, kun hautassa vai? No mun mielestä tälle Ciecalogi okta. Roomas, Berliinas, Leipzigis, Meiningenis, Münchenis, Londonis. Kun tälle tekar huitivras tinkaa tälle historialas äikin 1600 lokus. Juoke prinssa ja stora herra hälidi tiekkara. Iätsäs teko kuriositeehta kabinehtai. Ajatuksen jägerun puolessa me museoit haltus. Mi färt hajt ruppui. Ejamet haldui, ejamet olopmuita olomuntui, mutta mi ejamoitlita histori. Ja te mi oftlakkai tiksut te hävi, mat min alapmuis läht. Meureskari lähtee halatstan tihtiä, että tälle symbolitsat taht maas min kulttuurapillistä mi alki. Färtä muistii, että meureskari lähtinkka, mä tihtiin kiinulla jaan. Tälle tinka, millä suolaluvon olemus. Tän tihtiin, että moos on oskon. Tälle huijaraasi, kun tuolla puhumaan nuorkapäivällä skuova käsnu. Käykö? Muhtakaa jorraa. Tuus jorra. Pyörikö? Niin, mutta siis tämä nimenomaan on se meidän alueen rumpu, mutta se on saatu vaan lainaan Tukholmasta tai Tukholman museosta tänne Inariin ja Tukholma edelleen päättää sen kohtalosta. Mutta mullehan on nyt tullut tosi vahva tunne siitä, että mä saan katsoa tätä rumpua ja tavata sen, koska se on meidän alueen rumpu ja mä näin untakin siitä. Sitä rummun kuvaamisesta, niin mä en tiedä vieläkään, voidaanko me sitä kuvata vai ei, mutta se on myös niin kuin Anssi sun päätettävistä myöskin. Että sun täytyy siinä myös vähän niin kuin tunnustella, saatko sä kuvata sitä rumpua vai et. Mä vältän varmaan kuvaamasta suoraan sitä rumpua, ainakaan niin, että sen niin kuin etuosa näkyy. Eistan rumppuja tai rumppusymbolat lämmäsen vähän Eerolakaan anustas. Tai näikkinä, että tuon i-muumilas lähkäl tarpuuti. Tjähit. Okei. Pohte moi teikka vai? Joo. Ai tähäppä taas lääväppä jo? Lääväppä. Okei. Ai tästä sirta sulla? Okei, nuopal. No, se on täällä. Joo.
tuolla päässä keskahtassa. Joo, mun pääsen aini, tämän voisi saada vitriina olkopäältä. Mun tollen tämän tinkka kieltä kaskas ja musta ehkä huistuoraan vuorota musta hahte taht läät juoka min uppastuhta muu ellima. Ja kanske nuppastuhti, kun tinkalle ei huijaamaan. Munin toutan oktavuota täinä tinkkain. Tälle ei hui puorrevaa saahus huomasi, että kanske tämä ei killanu ollut. Että tälle kaunaan et sraavi tantiilismasta lää. Mattu. Tiikie leepe saivus ja maittai viikie leepe mis rieviduvon. Moo oorui kolkko päällolomo rogge häyttiidäämet. Siit sokke aives kaltsuit ja täftii tsähpes siehkaitte ja nujäyke. Kuudne mitjitte rahpon häyttii ja kieta hallak häts morrasit. Aamal moi käydään jäämme chikkuun. Tuossa on kullevas vuotta, tuolla tuu mattu tohko. No näin ja tänne. Muu ja mattu. Kuures. Kuures. No se hotellalla, joo. Joo. No, pekä. Joo. Mutta mä näilen tällä mannamin tohko jäämetsi kuolppa ohtsat. Jäämetsi kuolppa on tuo, tässä olikin toppo tuois yhtään miettää, mutta että koska liitun tuota puolesta häytien, no tästä on takko pantaas. No, että tää häyteienä, tuolla häyteienä, tällä parkkipäikki tuon päältä. Joo. Joo, ja toplavissa rogkan tai. Joo. Topla rogkan tai jäämetsi tutkama värstystä. Liftse oda hiena ieralaavan, jos min olomo liftse odjon pähtsit hävtiide. Mattu. Tiidiidehko dalle, ate hävtii rogge tuoppil täppil säämi jahke tjuudit äikke, tutkamusanammi. No niin, on ne sahtsilla. Ja kie tuohonla. Pelisi dao. Okta häyti. Pelisi die. Aippas täällä aippas tselekasi rogko juuvan. Tuo sahtsi lähtee naakee jiitta heitä sahtsilla koikkite paltallaka. Tope tuoka peltele. Ai tiepelä mai. Tiepelä mai. Oh, ja tää oi kaafa. Tiele, ja te tuoppelet. Okei, täällä aippas tseleka. Ja tuo, ja täällä te. Tiedätkö kotona, että maidahkoi koivuota tussetina räävesolomui? Niin jahke tälle nun diehtan tälle, ahte maittalle kaunan. Tius tää hautti lämmäs alle, kun varas hautti tälle, kun tällä rokkojuvan tai heille lämmäs nuu puorrasa. Mutta mun niin no vaattistatja, mutta illa jahkana tappeli lämmäs mahke hautemerakka teetekkara. Afun jahka tälle saihtahakas teko rahpan ja te kähtsän maittalle kaunan. Ja tältä haikosta siittäs häytäti tai... No, vei olla tait, kun taidatte tietulle nuu pietkuihatte tai hilhopa tietuus ahte vähkotat teko just te taappe. Horruka hälle issorasahte. Tänä fahkaa kauna täkkärä. Tuoke tuonmastin ja... Häyteienä. No täällä ei ole moraslaspäihki. No lei.
No tällä jo mun männä vuoda raislemmoisen selkkaas, että tällä kolan letnä tippe kublostuahkaan ja feittantella jätne ja muu jätnu ja lävit ja parrasuholma haluaa senkkuja tälle manalohko juihkoalle. Toppelata min mattarätjä ja ahku. Mä oon tahto alvuita jo äiveskaltsuilla, ei taas tiehtua. No mulla näytän, että tässä toppe manne on kitta Tukholman ratja vai koosatolua, että tutkihehtelee, että kun me olemme vai apinat. Mulla on täällä huijollusmehtaan tämän mierkkasuumi. Ammalla kuullaan tänne, kun toolin pohteita, että tahke jorkki heitsi kristallasvuuhti, että nämä pohtepahpa ja niin. Tätä lei hui älehki säämitte välti vesta olla ihmili ja ihmila. Ja tahiljan vättis vuotta että ihmila vältin, mutta tahmille ei vättis lei luopahtan oktavuodas mattuitteko pahpa hiurta seitsemän, että tahla suuttu teo kuulahalla, että voingajon ja mattujon. Mulla on mänkismehtänä täppähän johtaa nuo kuekto olla kristallasvuoska ja vuohtajata min pares oskuja jultaisen. Kuitenkin muetsan jällimessä hui faamolesta. Ja muushan leikkär huijärenomas leijät niitä saa, että tathan on niin dievui ja läpi muistale. Että tiellä okta maas mulla nuo männää vuodas siihen ja väinään tai ääsipirrat. Ja parralla manka se sieräskin, mutta ei tuosta hallata jäisi pirra, että mankares laita pallu, että sinälläkin holkkuista ja pelihkiä sen pääsausain. Mattu, kuulla pehtehko muu. Amma tiehti pehtet, ahte uosasmin almoa äiveskaltsuin lää maatsahuvon siitii. Farkkada pesse röfteluotta ietnami. Muhto moo häytäti morrasi ja paalui. Moo addi hantassi. Munhan nämä siinä ranja hui kukka, mun parken kukkani, että tatekketan toppe nuppilanjas, mun parkolanja kuoras. Mä olin tukranjas, että aiveskaltsu, millaista homma? Tälläkö mun aliken parkui, te mun jetus ja muisteluun voi jähtää. Täällä lanja, kos lähtee tolos saami aiveskaltsuut. Ja täällä Helsingin universiteetti opmodat ja Saami museousta saami tikkimerillä teitte tutkan lobby ja mieti teitte tutkan lobby ja taht lä oktoassimi lä muuts vastaus vuolahittain. Enhän mun tehtaan tänne, että tuus lämmösän nuunana oktavuotta laittaa. Joo, ja täällä joka maitte munnan tiustouta maittai huistuora sivalas vuoda. Ahte mohle veijolas, ahte munnen lämmäs mielte tohkehämentään. Mä niin mun intatjan, ahte tahilla horotnekis. Mä niin mun innan tahon myöskin muistella puhka, että tiihtekko nahtalle toppe ja munin tohkehtan. Ahte munnen lämmäs mielte tohkehämentään tiili ja tälle tiusta muu suttu. Tälle tahmai munnen tahkan poastut. Mutta mun kähtsälanne armukas mä jätän vuosta. Ei musil lämmäs teko nautsa, eikä tiehtu, eikä resurssa, eikä teka sajadahke. Ahte mun lyhtsyn tämän sahtan tahkaa. Mutta liikaa mun tielle taht. Mä ei munen annon te antakassi. Ahte inne pastan, innet. Mun seille lämmäs taht nautsa tämän parakat. No mulla on hui kiihtävä sahte tonne, että toppe. Fiitne katon jentemin tai mattui kassi. Joo, mun fiitnen. Täällä on tuohtakal mun fiitnen. Mutta mun on siis mai faamu. Että tälle just leihuilossaat. Te tiehtua, että tää lekke toppe.
no, la puastuttaa tai jäddeekke muu. Tai että mun jäljei purre, kun sillekke toppe. Mutta mun toutena te, no, tälleke mun mattu. Ja, no, tälle hui vaattis tahatte kiel jäddiikään. Mutta jokaista toutua, että mille me houftaastien tilis. Tahatti vaan muita. Ta näikki tähpähtuusat, chaske säm jalmoi hävi, mai taahan, pahtsas touto ain. Mi saavat ja rohkavallat, ahte otna päivi sahtasi, eechas unna vuujiin, palvali tuoi hävi puorranemme ja pahtsassa laivuma. Saamelaisvainajien kaivaminen haudoistaan tieteellisiin tutkimustarkoituksiin on edustanut sen ajan arvoja ja asenteita tiedemaailmassa, yhteiskunnassa laajemminkin ja myös kirkossa. Haluan mitä selvimmin ilmaista katumuksen siitä, että kirkko on ollut aikanaan sallimassa sen, että tiedeyhteisö on tehnyt hautojen avaamisen. Tin toolos tävvirassadte tjääjähussan, livtsiidehko jähkän, ahte min ärpilä vimma min olamuttos ja min vääräs. Mä niin veikkaan, että ei ne ole meidän, että onko nämä ommeltu jollekin muulle kuin toi koko. Niin. Ja jotenkin toi. Mitä tarkoitat ommeltu jollekin muulle? No esimerkiksi vaikka suomalaiselle. Niin. Lahjaksi tai joku tämmönen.
Pennas Jouna, ähtsän äijä. Tonku te pohte muni kui muistalit, mo filmai kalaka raahkadit. Hästön räskas saivus, ko matkostan kuhkas nuppi riikki, tusse ainin tihte määnäitä puares tävviri. Oh my god, they are cute. Really cute. Yes, like small child. Baby girl. So others can see too. Anssi, mitä mieltä sä oot? Mitä sä ajattelet? Ajattelin, että sulla on meidän lapsilla päällä se oli pieni. Joo. Pennas Jouna on täällä. Se on täällä mukana. Minuuttia vaille.
Toutta ära tinkkai maailmattuukse. Täällä on ollut ääne, kun mankkai nierain. Mattu, leepehko täppe. Läo tähtää muihtalus, mai häälideitte mun muihtalit.